Sä oot keksinyt 180 asteen silmälasit. Onko se nämä, mikä sulla on nyt päässä? No tällä tavalla kyllä, mutta ei muuten. Tarvitsisi tehdä hieman semmoista tutkimustyötä ja rakentelua ennen kuin se niin kuin todella onnistui. Että piti tehdä laite. Näytä toki. Mun pitää vaihtaa. Katsotaan kuinka hetki. Tyylikäs silmälasi osasto sieltä tulee. Wow. Noin. Wow. Mikäs näiden idea nyt on? Tästähän tämä lähti tarpeesta tietenkin, niin kuin kaikki hyvät keksinyt lähtevät. Ja näiden nimi on terassilasit. Jos sä kuvittelet tilanteen, jossa istutaan kesäaikaa tai missä tahansa terassilla ja siinä nämä ihmistä ohi ja seuraillaan tilannetta, sinnehän tullaan näkymään ja näyttäytymään ja näkemään. niin siinä helposti syntyy tämä tällainen tennisotteluefekti. Terassilasien avulla, kun mä katson suoraan tuonne keskelle, niin mä näen näin. Miten sä sait tämän idean? Oliko sulla aikoinaan siis paitsi tämä terassiasia, niin onko sulla ollut niska niin jäykkä, että sä et ole pystynyt kääntämään päätä, vai onko se vaan niin laiska, että sä et viitsi kääntää päätä? Mä luulen, että tämä lähti ihan, koska nämähän ovat oikeasti ovisilmät, jotka on liitetty erään halvan, tässä mainitsemattoman askarteluliikkeen halpoihin laseihin poraamalla ja liimaamalla. Uh-huh. Ja taisi lähteä eräästä pääsiäisestä tämä, kun mä mietin, että kun Suomeen on nykyään kantautunut tämmöinen lasten tapa kulkea ovelta ovelle hakemassa jotakin kivaa. Niin mä mietin, että ostanko minä karkkia vai ovisilmän, ja minä ostin ovisilmän. Ja ostit 20 ovisilmää. Ja sillä samalla reissulla astin useamman ja en muista mistä se tuli, että mä tein tällaiset. Ja on tässä sekin hyvä puoli tietenkin, että kun mä siellä terassilla istun, niin sitten samalla itse naamioidun, että kukaan ei oikeastaan tule minua ajateleksikaan siinä. 180 astetta mä en ole koskaan pystynyt katsomaan, mutta 100 astetta olen nähnyt. Se oli kiehuvaa vettä. Kenelle sun mielestä tällainen keksintö on suunnattu? Onko se vain niille terassi-ihmisille? No siihen minä tämän olen ajatellut, mutta kyllähän tämmöinen suuri perheisen lapsikatraan kaitsija, kun menee sinne olohuoneen nurkkaan ja ottaa hyvän asennon, niin hän voi seurata niiden kaikkien kersojensa tekemisiä. Se on kätevää kyllä, joo. Kerta latingilla, eikä tarvitse olla hyppäämässä ja pyörimässä kaiken aikaa. Sanotaan yleisesti, että silmälasit tekee ihmisen viisaamman näköiseksi, mutta tässä tapauksessa mä en ole nyt ihan varma. Minä olen ihan varma. Oletko? Joo, aivan oikein. No, mulla on ihan sama. Minä olen viisaamman näköiseksi. No, kaksi asiaa mä löysin tuosta. Nyt kun mä katson täältä, niin en huomaa, että onko sulla väsyneet silmät. Eli vapun kaikille päiville sopiva asia. Me nuoruudessa teiniässä niin me suunniteltiin tai haikailtiin itse asiassa vappulasien perään, millä näkyisi vaatteiden läpi. Näissä laseissa niin voisi löytyä niin ulottuvuuksia lisää, jos siihen saisi tämmöisen option tai niin kuin lisävarustuksena. Itse asiassa kun on sen näköiset, että siinä voisi olla kiikarit samassa, että jollain saisi niin kuin, myöskin sit, niin kuin katsottua 180 astetta niin kuin kauas. Näiden ensimmäinen julkinen esiintyminen tapahtui vappuna maineikkaassa entisessä ravintola Liinakossa juuri tämän edellisen pääsiäisen jälkeen. Tämä on aivan loistava keksintö stalkereille, eli naapurin kyttäjille, jotka kovasti ovat kiinnostuneet muiden tekemisistä. Ja tämä on myöskin sen kautta me muut sitten tiedetään, ketä nämä kyttäjät, eli stalkerit on, kun ne kulkee nämä lasit päässä siinä. Huomaamattomasti. Turun toreilla huomaamattomasti. Okei, en nyt optiikasta mitään ymmärrä, enkä välttämättä haluakaan ymmärtää, mutta kyllähän nämä niin kuin pikkasen jalostettuna, niin 180 astetta näkyvyyttä tarkoittaa paljon enemmän kuin esimerkiksi tämä mun 15 astetta. Mulla luki tuossa alkubriefissä, että noin jos 360 astetta, mä jäin miettimään, että näkeekö mies takaraivonsa läpi, mutta ihan näin se ei nyt sitten ollut. Erinomainen keksintö, hienoa sovellusta. Tähän on nyt selvästi myös keksintö, että tästä lähtien Jetro tullaan näkemään niin baareissa kuin uimarannalla tällaiset silmälasit päässä, että Jetro liittyy meihin rillipäihin. Tervetuloa porukkaan. Tietyistä syistä johtuen. Mutta tämä selittää, tästä tuli sellainen ahaa-elämys, koska mä oon aina esimerkiksi ihmetellyt, että miten museovartijat museoissa pystyy valvomaan kävijöitä, kun he vaan ja ainoastaan monotonisesti tuijottaa eteensä ja seinään. Mutta itse asiassa sehän on ollut edellä kävijöitä. Heillä on ollut jo käytössään nämä sun lasit. Eli he näkevät koko huoneen ja valvovat siellä sitten museovieraita. Ei, he nukkuvat siellä. Tämäkin voi olla se tosi asia todellinen. Hauska keksintö, mutta ehkä kyllä tätä vähän tällaista vappuosastoa.
Hyvän tuulinen ja hauska keksintö. Ilman muuta vaan Vapun torille mukaan. Näillä laseilla Vapussa tulee 365 päivää voimassa oleva. Täydellinen parilla lisävarustuksella lisättynä.